Pallo samaa rettiä takaisin ja itse asiassa pallo menikin sinne jo antennien väärältä puolelta. Sitten Weinbergsin olkapäähän tulee kosketus, josta pallo kuitenkin putoaa vielä Sammon puoliskolle. Sielavs nostaa, sitten taistellaan todenteolla. Siltala pelastaa kaukaa. Oivanen pistää pallon takakentälle, mutta Santasport on pelissä mukana. Ja sieltä Weinbergsin kädestä tulee lyönti, joka menee aivan viivaa pitkin. Santasport juhlii ja Sampa protestoi ja tuo oli tiukka ratkaisu, mutta kyllä se näytti ainakin nopealla silmäyksellä viivalle putoavan. Kyllä se näytti ja Matti Oivanen on harmissaan, ihan varmasti harmissaan, koska hänet oli todella kauhea syöttö, kova pommi ja se ei tuonut sitä kaivattua pistettä. Ja tässä sitten nähdään tuo viimeinen hyökkäys, eikä kamera kerkiä seuraamaan aivan sitä, mihinkä pallo putoo, mutta pallo pitää tuomita. Uusi kuvakulma. Ja viivalla on. Kyllä se on viivalla. Santasport juhlii ansaitusti ja Sampo protestoi turhaan. Ja tuomareille täytyy tästä myöskin antaa jälleen sulkahattua, kun ratkaisu oli oikea. Hyvin tuomittu ja